toi sulle vähän kukkia. Se kiitti. Ole hyvä. Ihania. Mitä kuuluu? Ei mulle oikein kuulu mitään. Ei mitään, ihan hyvää. Hyvä, ei mullekaan kuulu mitään oikeastaan. Mä näen, että sä oot tilannut jo. Joo. Juon tässä kahvia. Joo. Mä voisin oikeastaan tilaa itekin tässä jotain. Mä en oikein tunne tämän paikan menyytä tai mitään, niin haluaisitko suositella mulle jotain? Joo, siis tää kahvi on tosi hyvää. Oikeastaan mä join tää kahvia eilen täällä ja voin sanoa, että se ei ollut hyvä. Että hirveetä kuraa se oli. Tai ottaa teetä. Teekin on tosi hyvää. Ota vaan. Joo. Käytätkö muuten maitoa sun teessä? Joo. Ei. Niin mäkin käytän maitoa mun teessä. Oikeesti? Joo. Siis ihan uskomatonta. Joo. Vau! Ihanaa, kun susta löytyy tämmösiä uusia puolia koko ajan. Vau. Joo. Tai no okei, oon mä aatellut alkaa käyttää maitoa mun teessä. Siis aivan älytöntä. Me ollaan tunnettu jo jonkun aikaa, mutta niinku koko ajan avautuu ihan uusia puolia ja ulottuvuuksia sussa. Siis sunkin sielunmaisema on ollut mulle täys tabula rasa. Nyt me voidaankin alkaa maalaamaan yhdessä sitä tyhjää taulua. Hei. Kerro mulle jotain, mistä tykkäät. No, autourheilu aika semmonen... Autourheilu? Siis mun enokin tykkää autourheilusta vähäsen. Oikeesti? Me tuossa varmaan ihan hyvin toimeen sun enos kanssa. Vitsi, niin varmaan tuli sittenkin. Teidän pitäisi tavata. Vai onks vähän liian aikaista semmoselle? Ihan vitun liian aikaista. Niin jo. Niin mustakin vähän ehkä on. Onko sulla sit muita sukulaisia? No, sukulaisia? On mulla 2 iskoa ja veli. Ja no on mulla 1 kissakin, tai oli. No se kupsahti viime viikolla, mutta... Eihän. Munkin paras kaveri kuoli auto-onnettomuudessa just vähän aikaisin. Ei oo totta! Joo! Taas paljastuu tämmösiä uusia puolia. Meillä on niin paljon tämmösiä yhteisiä pieniä ihania asioita niinku... Vau! Mun on pakko kysyä sulta, että millaista musiikkia sä oikein kuuntelet? Siis mä kuuntelen ihan mitä vaan, kaikki musiikki käy. Ihan sama juttu. Ihan sama juttu. Mä kuuntelen radioa päivän pääksytystä. Ne biisit vaan niinku menee ihan suoraan mun sydämeen. Joo, mäkin kuuntelen radioa jatkuvasti. Mut tiedätkö mikä niissä biiseissä on tärkeintä? Lyriikat. Lyriikat tekee niistä henkilökohtaisia. Niinpä. Mä oon niin tosi samaa mieltä sun kanssa. Mikä on sun lempiväri? No siis, valkoinen. Valkoinen on tosi nätti väri ja musta menettelee. Vihreä oli mun lempiväri pienenä ja keltainen on kiva. Ruskea menee hyvin varsinkin yksin tuon punaisen. Punainen! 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 Ai! Punainen on munkin lempiväri. Me ollaan niin samiksia. Saanko mä pitää sun kädestä? Okei. Okay. Mikä susta on tärkeintä miehessä? No siis, miehessä on tärkeintä sisäinen kauneus. Sisäinen kauneus on ehdottomasti tärkeintä. Sitten tärkeintä on se, että tiedätkö että kemiat kohtaa. Että sisäinen kauneus, että kemiat kohtaa. Ja tiedätkö tosi monet väittää, että niinku ulkonäöllä ei ole mitään väliä. Mut mä en oo todellakaan samaa mieltä. Että tietenkin sillä ulkonäöllä nyt on väliä, haloo oikeesti. En mä ainakaan tapailisi ketään niinku rumaa jätkää. Et kai sit sisäinen kauneus, ulkonäkö, puolet ja puolet. Mut mikä susta on tärkeää naisissa? Luonne. Kiva luonne. Luonne. Kiva luonne. Hei, kiva sää tänään. Me ollaan molemmat aikuisia. Me ollaan nähty vähän tätä maailmaa. Me ollaan koettu paljon. Me tiedetään, ettei mikään mitä me yritetään tai halutaan tai toivotaan. Ei se tule kuitenkaan koskaan toteutu.
Jos joku asia joskus menisikin nappiin, niin se on vaan sattuma. Pelkkää pilaa, millä universumi meitä niinku vilkkuu. Sun tai mun elämä ei ole merkityksellinen. Mulla on pelkkiä pisaroita valtameressä. Meillä ei ole mitään vaikutusta tähän valtavaan massaan. Jokainen hetki on pelkkää sattumaa. Me ollaan kuin pussitettuja kultakaloja autojen päälle. Kun on otettu autojen päälle ja pienenkin kiihytys pudottaa meidät vasten kovaa asfalttia ja me murskaannutaan todellisuuteen. Pienikin töytösy tuhoaa meidän hetkessä. Aikakin on vaan meitä vastaan. Jokainen hetki, joka me selvitään, on vaan yksi hetki lähemmäs vääjäämätöntä loppua. Totuushan on se, että me synnytään tänne vaan kuolemaan. Sä ja mä, molemmat tietää, todellisia onnistumisia elämässä ei ole. Eikä myöskään virheitä. Lätä meille. Okei.